Moro vaan kaikille lukijoille. Mulla tuli mieleen, että mä haluaisin toteuttaa teidän kanssa kysymyspostauksen. Ja nyt mä haluaisin teiltä sitten kysymyksiä tohon alapuolelle. Tai sitten Instagramissa ja Snapchatissa niin kysymyksiä Hanna-Kaisa Äärä löytyy. Niin laittakaa siellä Instassa joko direktinä ja sitten Snapchatissa pistätte vaan kysymystä tuleen ja kysykää ihan melkein mitä vaan. Mä en lupaa vastata kaikkiin kysymyksiin, mutta on aika avoin, että katsotaan tuleeko tästä mitään, koska voihan se olla, että mä en saa yhtään kysymyksiä. Ja ihan vaan mitä mieleen juolahtaa kysyä, niin tervetuloa ne kysymykset tänne päin ja kiitos jo etukäteen. Ja mä palaan sitten, jos mä saan edes yhtään kysymystä